Joo, eli minä selitän mistä tässä nyt on kyse. Eli tarkoitus on kokeilla sitä, kun päivityslogin mukaan sanotaan, että nyt voi mehiläinen tai mikä helvetin kimalainen se nyt onkaan, niin lentää silmä, jos ajaa mopolla ilman kypärää. Kokeiltaas onko se asia näin ja täytyy samassa ohessa muistaa vaikka tonne race department sillä, että tää on oma tekstuuri liittyen tähän mopoon. Eihän sitä tiedä, vaikka se jotain kiinnostaisi. Siis tää mopon tekstuuri. No, nyt testataan tätä, että voiko mehiläinen tai kimala, mikä nyt onkaan, niin lentää suoraan silmää. Vähän lisää kierroksia, niin näkee sitten. Sitten inhoan tota, kun kaatuilee tossa tiellä kesken ajon. Nyt oikein ootan sitä, että se tulee se, tai miten se näkyy, kun semmonen lentää silmää. Jos ei ole näillä saviteillä, niin sit se on noilla isoilla teillä ainoastaan. Vaikka en kyllä usko siihen todennäköisyyteen. Nyt. Tai ei oo niinku mitään vielä tapahtunut, että no, minä kokeilen kaiken aikaa. Niin, no kai se on joku merkkivalo. Pois tieltä. Eli laatua. Vittu, kun tää mopo vaan puu tällai.
tässä isolla tiellä se viimeistään näkee. Tämä mopokaa tulee koko ajan taas sitten. Tää ei oo tasapainossa oikein. Nyt luulis oleva. Varsinkin nyt kun bensatankki nivusten kohdalla. Joo, testataan lentääkö kimalainen silmää. Kyllähän sen kohta näkee, että lentääkö kimalainen vai ei. Ei hitto, se toi kun minä laitoin kolmas vaihteen, niin se sitten teki tuon. Ja tossa on vielä tommonen syvä tieoja tossa kohtaa. Sitä on kai syvennetty ajan saatossa. Et se näyttäis paremmalta. Jaa. Kohta ollaan missäs me. Siinä oli rykin pohjan toi tien risteysviitta. Aika muista, että tännekin asti on päässyt ehdin nahoin. Toi hemmetin maanteiden kuningas, toi tommonen, toi vaalea ruskea auto. Oh.
aina miettiä, on tullut poliisia tässä vastaan. Jos voinut kokeilla, että saako jatkossa sakot, jos ajaa mopolla ilman kypärää. Se voisi muut olla ihan loogista. Vaikuttaa vähän siltä, että se on pienempi riski, niin mopolla saada toi kimalainen silmä, kun jos ajaa autolla ilman tuulilasia. Ja veikkasin vähän näin.